Terve! Joo, mä taisin jossain kohtaa sanoa, että mä en enää näitä maisteluita tekis, mutta vähän hittoa. Hämäs vaan taas. Noniin, siis joo, sanoin, että mä en näitä maisteluvideoita enää silleen tekis, mutta päädyin sitten siihen, että otetaan vähän poikkeuksia. Eli kauniin puolisko, kun oli tässä käymässä. Siis edellisellä kerralla, niin toi mulle sitten vuorsalaisia juustoloja, että siis kolme aika lajia. Eli Arctic Milkiltä ruohosipuli kermajuustoa ja sitten mustapippuri kermajuustoa. Sitten on Jokioisten kartanon herkuttelupaloja, eli sipulikoita. Eli lähdetään siitä mua eniten pelottavasta liikkeellä. Eli tuosta ruohosipulista. En välttämättä ole. Olisi kyllä ihan heti ekana itse ostamassa, mutta kun nämä mulle ihan varta vasten siis tuotiin, niin sitten nämä saakutaan pakkaukset. Arctic Milkille muuten terveisiä, että nämä teidän paketit vois ehkä tehdä vähän helpommin avattavissa. Jos meinaa avata nämä ilman voimakeinoja. Ja paskat. Mä turvaudun voimakeinoihin, eli sakset. Nyt jo vähän semmonen, niin kuin tässä kohtaa jo vähän semmonen tunnelma, että niin. Tässä kohtaa niin kuin sitten viimeistään katsoa, että joo, kyllä tämän nyt pitäisi olla vielä päivällisen puolesta syötävä. Herää väkisikin kysymysmerkkejä tuosta tuoksun perusteella. Helvetti. No, ei se auta. Ei se auta, vittu. Ken leikkiin ryhtyy, se vittu leikin kestäköön, satana. Niin on joo, tää on kermajuustoa, että tuollainen pikku piitti. Enempää ei uskalla tässä kohtaa. Vittu, tää todellakin on kermajuustoa. Tiedätte sen, siis te ketkä tykkäätte juustoista ja kermajuustoista, niin te tiedätte sen tunteen, kun te saatte suuhun sen palan, mikä on niinku, siis se juustopalan, mikä on oikein kunnolla kermanen ja siis kermajuustona aivan täydellinen, mutta sori, jos Arctic Milkiltä satutte kattoon, ehkä toi ruohosipuli ei ole mun juttu. Ainakaan tuossa kyseisessä juustossa, johonkin toiseen juustoon voisi sopia mun mielestä vähän paremmin. Toki tää on vaan mun mielipide. No offense. En välttämättä dikkaa tosta niin paljon. Juustona ihan pahuksena hyvää, siis tollain muuten. Otetaan toi mustapippuriversio heti perään, koska mulla on sellainen vahva niin kutina. Kutina, että tää voisi olla kyllä niin kuin enemmän mun juttu. Varsinkin nyt, kun mä jo tiedän, että kummonen toi juustopohja tuossa on, niin tai siis toi juustopuoli, niin saisin vähän arvailla. Tää saattaa kyllä päätyä äkkiä
listalle aika korkealle. Sitten on pikainen lottoaminen, että tässä voi muuten käydä hyvinkin ohrasesti tämän jätkän, että olettaen että siis pippurit on osunut, pippurivalinta on osunut just oikein, eikä melkein. Mutta enkä aio putsata makupalettia tässä välissä. Okei. Tää tuoksuu jo heti paljon nenää ystävällisemmällä kuin toi ruohosipuli. Jostain kummasta syystä en tiedä kyllä yhtään miksi. On pippurikokkaraatta siellä seassa tässä palassa kunnolla, että pitäis päästä hyvin tonne makumaailmoihin, mutta ei kun ääntä kohden vai. Se on ilmeisemmin toi pippuri tehnyt tästä juustosta vähän kovempaa kuin tuossa ruohosipuliversiossa. Tai sitten tähän on tarkoituksella tehty vähän kovempaa juustoa. Tää ei ole niin pehmeä. No tää on kyllä nyt niin onnistunut. Tästä tulee mieleen se, siis hiukan etäisesti tulee mieleen se, mikä se nyt on se pyöreä pieni, oliko se Ukko-Pekka juusto? Tästä tulee sillä lailla kaukaisesti mieleen se, siis huomatkaa kaukaisesti ja hyvin etäisesti tulee mieleen, ei vittu pakko ottaa lisää. Se on hyvä nyt kun oli tässä niin kuin vertailukohtaa. Tää mustapippuliversio on kyllä ihan 5/5. Tää ruohonsipuliversio, meikäläisen makupaletilla, ehkä nippanappa 3/5. En sano, että tuo ruohonpippuliversio olisi mitenkään huonoa, mutta niin, ei välttämättä ihan mun juttu. Joo. Nyt tuli semmonen oikein Musta-Pekka hönkäsy. Tässä näin. Tää oli just sopivasti pippuria. Toi kermaisuus tossa juustossa hiukan vie sen pahimman terän pois. Sillai kivasti. Että tavallaan tuohon jää se pippurin maku pelkästään. Et, niin kuin sanoisin, että tuotteena hyvinkin onnistunut. Siis jos joku Arctic Milkin tyyppi nyt sattuu tätä vahingossa kattoo. Mutta taas toi Jokioisten kartano herkkupala tässä nyt siis. Päivästä on ainakin riittävästi, ettei sen puoleen pitäisi olla noin Arctic Milkin juustot. Rupesi olla vähän siinä kinta-ala. Vähän siinä kintaa. Tässä kurkkaan nyt vielä. No, siinä kintaalla tavallaan. Joo, tätä toi Jokioisten kartano juusto, tää herkuttelupala. Eli katsotaan onks nyt ihan nimensä veroskamaa vai ja siis ihan juustoa pitäisi olla, ihan perusjuustoa. Tarkemmin ei etiketissä eritellä pittumalla, kun jonkun pienemmän palan nyt ei kyllä uskalla, perkele. Tuolle pienin kokkara täältä näin. Koostumus on vähän. Vaikuttaa aika tiukalta kamaa tuolla kuristalla. Tuoksussa on jotain tuttua. Tuoksussa tulee joku sulatejuusto mieleen. Siis semmonen kovempi sulatejuusto. Siis ei semmonen pehmeä, vaan semmonen kova. Heti niinku
veti niin kuin nyrkilnaama. Aika maullisesti, aika tiukkaa kamaa voisin sanoa. Vaikka rakenne on kova, niin tää niin kuin sulaa itsekseen melkein suuhun. Maku on kyllä aika jyrkkä, äkkijyrkkä. Menee sinne jonnekin mustalaiman. Helvetti. Tuo jälkimaku ei ole kyllä mikään. Hyi saatana. Tuo jälkimaku on kyllä aivan hirveä. Se menee tuossa, kun se on suussa, niin se menee sinne mustalaiman ja pikkasen vähän ohi. Se menee sinne koudan suuntaan. Niin kuin siitä, sit se jatkaa matkaus vielä sieltä sit jonnekin. Tuo jälkimaku, saatana, hyi helvetti. Vittu, maistuu ihan oksennuksella. Saatana. Sori Jokioisten kartano. Nyt ei kyllä vittu oikein onnistunut teidän tuote. Ainakaan iskee meikäläistä. Nyt on pakko huuhtoa suu. Ihan maistuu sen verran kauhealle, että vittu nyt ei pysty. Jokioisten kartano, sori vaan. Hyi helvetti. Jokioisten kartano meiri, että hei sori vaan teidän herkuttelupala, niin se on kyllä tuo jälkimaun takia 0/5. Ei saatana. Sori, ei niinku pysty. Luojan kiitos, mä otin pienimmän palaa tuosta asiasta, mitä oli. Hyi helvetti. No, anteeksi kielenkäyttöni, mutta siis oikeasti nyt niin. Mä päätän tän tähän, mä menen huhtoon suuni suuvedellä tässä kohtaa. Kiitos, kun katsoit. Se on morjes.